Morjes vaan kaikille. Tänään ollaan täällä Salossa Rikalanmäellä tämmöisellä linnavuorella vähän seikkailemassa ja mä ajattelin, että tänään mä voisin vähän näyttää, miten sillä köydellä laskeudutaan. Mä kiipeen nyt tätä eteläpuolta täältä. Mä oon noin puolesvälis tätä vuorta. Ja mä laan jo laskeututtua pohjoispuolelta, mut se ei onnistu ilman sitä köyttä. Näette kohta miksi. Tuolla on mun auto. Sinne pitäisi päästä. Järjitetään tästä puun ympäri. Sitten katsotaan, että on yhtä paljon narua tuolla alhaalla. Jotkut tekee tuohon teipillä esimerkiksi merkin tuohon keskikohtaan, mutta sen pystyy täältä vetämään sit katsomaan, että siinä on suurin piirtein yhtä paljon. Varmistetaan puu. Sitten mennään köysien väliin seisomaan. Vedetään selän takaa ympäri. Sitten astutaan köysien yli. Ja tuodaan tähän lähelle pakaraa. Nyt sä pystyt jarruttelemaan sitä vauhtia ja kireyttä näillä. Sitten vaan nojataan taakse koko ajan ja lähdetään laskeutumaan. Katsotaan koko ajan, mihin astutaan jalalla. Tässä pysyy ihan hyvin. Sä voit nojaa ihan helposti taakse. Tähän voi laittaa solmun tähän narujen päähän, kun ne heittää tonne alas. Jos siellä on kauheasti oksia tommosia, mihin ne voi takertua. Mutta tää on aika avoin paikka, niin mä en tee solmu. Sitten kun tuon köyden vetää tuolta alas, niin kannattaa mennä vähän sivuun. Jos sä oot siellä ihan alhaalla ja nykäset tämmöisessä maastossa, tää voi olla irtokivi, niin niitä pitää varoa.
sen takia mennään sivuun ja sen jälkeen vasta vedetään se köysi. Mä oon nyt puolessa välissä tätä pohjoisrinnettä. Ja ennen sitä laskeutumista kannattaa katsoa, ettei tuu tämmösiä vastaan. Koska tossa jo toi jalka lipeä ja sit se iskee tuota kallioon päin. Alhaalla ollaan. Sellainen oli Rikala Linnavuori. Seuraavalla videolla ollaan sitten vesillä todennäköisesti. Nähdään. Kiitos, moro!